Mä rakastan sitä, ketä me ollaan. Ja nyt mä puhun Pohjolan kansalla meistä kokonaisuudesta, kaikista, jotka asuu täällä. Meillä on niin kuin hyvä suhde, tiettikö, ruokaa. Ja yksi parhaimpia hetkiä tänä vuonna, mikä mun mielestä summaa sen, millaisia me ollaan ja miten hienoja me ollaan, oli se Pokemon Go-peli. Siis ei se itse peli, vaan se vastareaktio. Muistatteko? Se, että me suutuimme, että toiset teki jotain. Juman kautta sitä oli hienoa katsoa. Mitä ne tekee? Kävelee! Puhelimen kanssa! No poimiko marjoja samalla kun kävelee? Miten suomalainen reaktio? Poimiks ne marjoja vai ei poimi? Miksei ne voi poimia samalla marjoja kun ne on siellä metsässä? Miksei? Se oli niin hienoa, koska me arvostetaan sitä, mikä meidän niin kuin maastosta löytyy. Suomalainen ruoka, se on mahtavaa ruokaa. Marjat, sienet, tällaiset. Yksi ehkä siisteempi juttu oli tässä Pokemon Go-jutusta. Mä löysin oikeasti semmoisen mielipidekirjoituksen, joka meni kutakuinkin näin. Nyt kun nämä Pokemon Go-pelaajat ovat tuolla liikenteessä, niin minua pelottaa, että he löytävät kattarellikätköni.